fucking pregnant, motherfucker. I just came up from very dark place. People, they're fake, they gon' be engraved. They don't give a fuck about you and your gang. The JCP bills, the JC for real. The bitches. Okei, seuraavaksi käydään potkunyrkkäilyä säännöillä. Teo vastaa Vitja. Niin, molemmat valmiin. Lähtee! Jatku! Nagami! Давай! Дистанцию, братан, ногами. I just came up from very dark place. People, they're fake, they gon' be engraved. They don't give a fuck about you and your gang. The JCB pills, the JC for real. The bitches are shiny, but all of them fake. Brand new Patek, cash for this pen. All of them smiling. Esa, polvella päähän, eikä kyynärpäillä päähän. Ja motossa ei lyöntäjä mukaan. Joo. Puolitoista tunnissa ero. Selkeät. Yes. Hyvä. Soittelijat valmiit. Yes. Joo, mene. Nogi, serius, voi tehty nogi, bro. Стой. Вятку. Дай красивый конец, Магер. Опа! Давай! Еще. Мага, эту мать. Айка! Молодца. Пошел.
Aika. Kolmas ja viimeinen erä, mene. Viimeinen erä, tehkää selkeä ero. Selkeä ero. Aika. Hyvä. Ja voittaja kaikki tuomari ääni. Maga. Trash talk down. Jos sä haluat nähdä lisää otteluita, jos tykkäsit tästä matsista, seuraa meitä Instagramissa, tilaa meidän kanavaa ja pistä ilmoitukset päälle, niin sä pystyt ajantamaan kaikista tapahtumista.